tehtiin Ruotsissa, sitten rahat alkoi loppua ja sitten just siihen silloin niin tuli yksi kaveri ja kertoi, että Suomessa olisi yksi tipsi. Ja sehän oli hirveä prosessi. Ajaa. Ekana mä ajettiin autolla, sä tiedät, ja sit piti hankkia alivit ja kaikkea. Mutta sitten me osattiin sellainen Cessna-koneemille, missä sitten tennettiin, niin sitten meni vähän paremmin. Siis nämä on kalliita operaatioita suunnitella. Eikö vaan, jos viisi miestä, jos te suunnittelette viiden miehen keskeä, käyttäjä, ja lennätte ja hankitte autoja ja muita. On se, totta kai. Sitten se näytti jotain Suomen Pankia. Sitten me katsottiin, että siinä on vain yksi aita oikeasti, minkä yli pitää hyppää ja hakea ne rahat. Ei kameroita enää mitään. Niin sitten me päätettiin, no tehdään tämä ensi viikko sitten. Siellä etuovella. Niin siellä oli kaveri, ketä sitten rynnätti kiväärin kanssa autossa. Toisella puolella oli kanssa kaveri, ketä sitten rynnätti kiväärin kanssa autossa. Niin että jos poliisit tuli, niin sitten vaan ulos ja ampuu. Mutta se meni niin nopeasti, niin ei me tarvittu sitä. Meillä oli tietoa siis inside, mistä se auto lähtee ja mikä auto se on. Niin meillä oli yksi jatka siellä, kun soitti, että nyt se lähtee. Sitten me oltiin itse ajettu kanssa se tieni. Me tiedettiin suunnilleen monta minuuttia se kestää, että se ajaa. Sitten sä kuulet, kun ne autot tulee ja sitten sä kuulet, kun se piip, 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 piip. Kun se menee alaspäin se homma ja sitten kun se kuuli se klonk, niin sitten se oli vaan siitä pois. Siinä oli yksi vartija, näyttää sillä aseen. Sanoi maahan, niin sitten meni maahan siihen. Tai niitä oli kaksi vartia, yksi oli jo autossa sisällä, mutta me laitettiin ne molemmat nippu sitten ja sitten alettiin pakkaa rahaa. Mutta aika nopeastihan se eka poliisivartija oli siellä. Ja sitten meillä oli korvissa, että nehän sanoi sieltä ulkopuolella, että nyt eka tuli ja sitten. Sitten tuli toinen ja sitten tuli kolmas ja sitten vaan huusi, että lähtekää vittu nyt siellä. Ne ei ilmeisesti osannut heti ne poliisit mennä sinne lastauslaiturin puolelle vai? Ei, kun ne meni suoraan sisään. Pankkiin, niin, vaikka se oli kiinni. Et siinähän me voitettiin aikaa. Tämähän oli alkuvuodesta, eikö tämä ollut tämä Suomen Pankki? Oliko maaliskuuta vai mitä ajankohtaa se oli? Jotain semmoista. Missä vaiheessa se tieto sitten tuli? Siku? No sitten mehän saatiin sit 2 miljoonaa tai jotain, niin me oltiin ihan pettyneitä, että vittu, me tällä tehdään niin 2 miljoonaa euroa. Saat antaa meille uuden keikan. No sitten me mentiin sinne kattoon ja se vaikutti ihan helvetin hyvältä. Jos me päätettiin, että tehdään tää sitten. Ne kävitte monta kertaa siellä, eikö vaan? 2 kertaa me tehtiin se testi, että me mentiin sinne paikan päälle ihan niin kuin me oltaisiin tehty se oikeasti. Eikä mitään niin kuin tapaa. Me ei huomattu, ei ole kiinniottoa. Ja silloin mä ajattelin, että koska niin kuin, eihän ketään halua sitä konfrontaatioon. Silloin kun meillä on rynnäkikiväärit ja pipoat alhaalla. Silloin siitä tulee tulisota. Niin kuin, että poliisin tehtävä on niin kuin, ottaa kiinni siinä vaiheessa, niin kuin, kun suunnittelu on. Et sen takia me oltiin aika monta kertaa. Mä olin monta kertaa siellä Liedossa siellä tekopaikan lähellä ja kattelin noin 100 metrin päästä, että olitte siellä pihalla. Ja meillä oli tavallaan, että isketäänkö vai ei. Niin ja muutenhan olisi otettu aikaisemmin kiinnikin, jos olisi tämä suunnittelu ollut rikollista. Mä näin, kun sä lähit juokseen siellä jälkeenpäin, tiedät sen sinä, niin juoksit sitä aitaa kohden siitä autosta. Ja mä päätin sitten siitä juoksen sivusta sut niin kun täysillä kumoon ja yritän semmoista niin kun käsivarsiheijaria lyö siihen samalla, koska mulla oli konepistoli toisessa kädessä ja saatiin sitten sut laitettua siihen maahan ja rautoihin. Mutta tästä ei tullut tuomiota. Tästä ei tullut tuomiota, koska se autohan oli jo lähtenyt sieltä. Vaikka me oltais haluttu, niin me ei oltais pystytty ryöstämään sitä, kun me saatiin väärää info. Ja me sanottiin se ihan rehellisesti. Siinä oikeudenkäynnissä tuomari kysyi multa, että no mitä sä meinasit tehdä sitten. Mä sanoin, että kyllä mä menisin tuolla seuraavan viikon takaisin ja yrittää ryöstää sen. Tää päivä se oli mennyt ja me oltiin jo peruttu se keikka.
Sehän niin kuin aiheutti muutoksia tuo Suomen lakiin. Tuo oli yksi juttu siihen, mikä vaikutti siihen, että törkeä rikoksen suunnittelu kriminalisoitiin sitten myöhemmin. Sä oot ollut osaltas vaikuttamassa Suomen lainsäädännön kehittymistä. Niin.